Hello, Mr. Mäkinen. I'm here to talk about your results and I have your labs here. We should talk about your blood values and your heart. Puhutko sä suomea? Mä en oikein ymmärrä tätä englantia. Suomeksi? Joo, kyllä mä puhun suomi. Ei se ole problem. Katsotaan, se veriarvo are mostly okay, mutta kyllä se näyttää vähän paha. But no problem. Siis pahalta näyttää ja ei ongelmaa. Siis onko tää jotain vakavaa? No ei niin paha, bad, but more like borderline. Ota mä mietin se suomeksi, sanoo, että ei vaarallinen, mutta ei perfect. Siis onko täällä nyt ketään, kuka ymmärtää suomen kieltä? Ei täällä ole ketään. Ja kun mä kuuntelen sitä sun sydän, siinä kuuluu vähän semmonen pieni murmur. Mikä?